tässä taas. Tässä on hienoja ideoita ja arvoja, mitä pyritään eri neuvostoilla ja muita YK-alaisuudessa olevilla ajamaan. Esimerkiksi yhdistyneiden kansakuntien ihmisoikeuksia ja niiden toteuttamista valvovaisi eli yhdistyneiden kansakuntien ihmisoikeusneuvosto. Tarkoitus on kai niin kuin ihmisoikeuksia ja muita ajaa eteenpäin ja niin poispäin. Se on päättänyt, että Venezuela on sellainen, joka me otetaan mukaan seuraavaksi. Eli se on tässä kai seuraavaksi kolmivuotiskaudeksi vai mitä se nyt menikä tässä vuoden päästä vai mitenpä. Eli tämä on aika hieno valinta suoraan sanottu. Lisää hyvin paljon uskottavuutta tälle järjestölle jossain vaiheessa. Olisin kyllä kritiikkiä sanonut ennemminkin, se Yhdysvallat erannut sitä tässä äskettä. Ja tässä on myös siinä, että se etupäässä niin kuin, siinä, että Israel on ainoastaan pysyvänä maan nostettu neuvoston käsittelylistalle. Joo, no Israelhan on sellainen paikka, jossa ei ole demokratiaa, sananvapautta, sorretaan vähemmistöjä ja muita. Tietenkin on Israel on tehnyt paskaisia asioita, mutta tässä on aika monta muuta maata, jotka kuvittelisi, että nostettaisiin esiin. Ja tässä on mielenkiintoinen, että tässähän ajettiin mielenkiintoinen, muslimimaat ajoi Pakistanin johdolla sellaisen mielenkiintoisen vähän kiistelyn päätöslauselman 2009 alussa, että teki uskontojen herjaamisesta ihmisoikeusrikoksen. Tai rikkomuksen. Eli tämä kriitikot sanoi, että toimittajat ilman rajojakin sanoi, että tämä on huolissaan, että päätöslauselmalla pyritään estämään uskontoja ja erityisesti islamin kritisointia ja muita vastaavaa. Eli no niinhän siinä kävi siinä vaiheessa. Kato, aina hallitsijan, niin kuin Euroopassakin haaveita, kannattaa puolustella sitä valtaansa Jumalalta tulleella ja niin poispäin. Sillä tavalla voidaan sitten haukkua kaikki, että mitä nuo maalliset haukkumiset merkitsee, kun sä loukkaat Jumalaa ja niin poispäin. Mut kumminkin. Venezuela. Se sai tämän paikan. Kertoo kai sinänsä, että miten tämä valta. Mä ajattelin, että kun muuten me katsoin Wikipediasta muuta, että täällä on tosi upeasti, että rikollisuus on yksi suurimpia, mitä tällä hetkellä. Yksi karkas on se murhamääkaupunki, enemmän tappoja väkilukukohdetettu kuin missään sota-alueiden ulkopuolisessa maassa. Ja vankienkin määrä on ihan hemmetti, että hemmetin, mä olen kolminkertaistunut mitä 2000 ja 2012, ja en tiedä missä vaiheessa se nyt on. Ja vankiloiden oloja on kuvattu häpeällisiksi, että likaisia ylikansotettuja. Joo, tää nälänhätä, mitä siellä maassa on, niin ei varmaan auta sitä kovin hyvin. Joo, ja samoin lääkintä ja muu vastaava. Tää on mielenkiintoista, että sananvapaudestakin on vähän tullut niin kuin mielenkiintoisempi tapaus. Tietysti, että siellä Venezuelassa presidentin arvostelusta voidaan tuomita 6-30 kuukauden vankeus, että alempien hallintoviranomaisten arvostelusta saa vähän lyhkäisempiä tuomioita. Hyvin menee. Samoin kaikki muut viestintävirastot heitetty pois ja tasa-arvo-oikeudet, no kaikki sorretaan ihan tasaisesti siellä. Tosin ehkäisyvälineen saaminen on vähän vaikeaa ja abortti edelleen rikos, jos naisiin kohdistuvia juttuja katsottaisiin siinä vaiheessa. Eli tää on tosi mukava valinta niin kuin ihmisoikeusjutut. Ja tässä on niin kuin vähän, ja oikeammin, Venezuela on syytetty katsoa Wikipediaa vähän tarkemmin, niin rikoksista ihmisyyttä vastaan. Joo, ja mainittako, että tässähän on 2017, että yksi laksijana ja Tamara Sujillo siinä, että syyttää, että 2017 protesteissa ja muissa, että oli niin kuin hyvin vakavia no, rikoksia ihmisyyttä vastaan, niin kuin kidutusta ja muuta, ja 192 tapausta seksuaalisesta kidutuksesta, joka niin voi ajatella, mitä se sitten tarkoittaa itselle tai selvittää tältä Wikipediasta. Joo, ja samoin niin kuin, yleensä niin kuin on todistettu, että Venezuelan viranomaiset syyllistyy näihin merkittävissä määrin kaikkien opposition ja toisin ajattelujen vainoamista, sisältää niin kuin tusinoittaa murhia, erilaisia lisätuomioita ja muita, erilaisia pidätyksiä ja muita, sitten kiinnissäpitoja, ja no, melkein 300 tapausta kidutusta ja sellaisia tietynlaisia valtion valtuuttamaa humanitaarisia kriisejä, jotka vaikuttaa satoihin tuhansiin. Joo, eli tämä on tosi mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten mainittakoon, että tässä nyt on selvitetty tässä viime vuoden aikana,
venezuelalaiset kuolemanpartiot on tappanut siinä 2018 sellainen päälle 5000 ihmistä. Ja tässä on niin kuin 1500 ollaan niin kuin päästy reilusti yli tässä tämän vuoden alkupuolella. Katsotaan nyt, miten tämä vuosi päättyy, että missä vaihe, mihin pitkälle ne on päässyt, että saako ennätyksiä oikeasti rikke. Eli tässä niin kuin turvallisuusviranomaiset saapuu kotiin, ammuskelee kaikki, no kaikki, ja sitten ammuskelee vähän seinille ja laittaa vähän huumeita, ja että tämä on niin kuin joku huumeratsia tai tällainen juttu. Eli tosi hyvä valinta ihmisoikeusneuvoston jäseneksi. Kertoo kai, missä arvot on ja mitä sinne hyväksytään. Tässä kaikki. Jatka.